nautinnon aika. Yhä useammat äidit Pohjoismaissa valitsevat Pampers-vaipat. Tanskalainen sairaanhoitaja Susanne kertoo seuraavaa. Vaippojen välillä on suuria eroja. Sen huomaan päivittäin työssäni sairaanhoitajana ja kotona. Työssäni hoidan lapsia sekä neuvon ja opastan vanhempia. Joskus lapset ovat märkiä hoitoon tullessaan, niin ei tarvitsisi olla. Kotona käytän vain Pampersseja. Pampers-boita Rasmukselle ja Pampers-kööliä Mialle. Lapset pysyvät kuivina koko yön. Nyt näytän miksi. Avaan Pampers-vaipan ja tavallisen vaipan. Kaadan niille vettä ja painan. Pampers on kuivempi. Pampersilla lapsi pysyy kuivana koko yön. Mikään Boy Girl-vaippa ei ole kuivempi kuin Pampers Boy Girl. Loistava debiuttilevy sisältää hitit Vision of Love, Someday ja Love Takes Time. Mariah Carey, ääni jota et voi unohtaa. Uudet siluettikehykset tekevät harmaasta kotikissasta tiukan tiikerin, joka vaihtaa väriään kuin kameleontti. Hae värianalysoidut kehykset kirahvikaupasta. Näköala optikolta. Tähän hintaan.